Mutta sitä minä tarkoitan, että meidän aivot tuottaa välillä todella huonoa ajattelua. Ja jo pelkästään se, että me suostutaan tämä myöntämään, antaa meille happea. Jos kaunis mielesi on, niin kauniimmaksi tuut. Millainen mielesi on, sellaiseksi muutut. Se on ajatuksen voimaa, rakas katsoja. Ja koska me en tänäänkään halua tuottaa sulle pettymystä, vaan palvella, siksi meidän on syytä keskittyä sinun ajatuksiin. Koska sie tiedät ja mie tiedän, ettei ole yhdentekevää, kuinka me ajatellaan. Saatika tunnetaan ja toimitaan. Mutta siis kaikki lähtee ajatuksesta. Ja niin kuin Bruce Harold Lipton, joka on solubiologi, on sanonut, että ajatuksen voima vaikuttaa meidän elimistön biologiseen ohjausjärjestelmään, jonka vaikutukset ulottuu meidän soluihin ja geeneihin. Eli tämä on tiedettä, eikä mitään ohutta self-helppiä. Ja tämä meidän mahtava mieli, joksi siis tiedemiehet ihmismieltä sanoo. Me toistan. Mahtava mieli, eli se, joka erottaa meidät kaikesta muusta elävästä tällä pallolla. Miten me käytetään sitä? Tosiasia on nimittäin se, että me ei käytetä sitä kauhean hyvin. Jos me istutaan alas sinun kanssa ja jutellaan tunti, niin me voin kertoa, miten sä oot käyttänyt sinun mieltä. Ja tiedätkö, miten me teen sen? Me käydään läpi sinun stressitasot, fyysinen kunto, elämäntavat, arjenhallinta, aikaansaaminen, työelämä, jne. Ja siitä se selviää, koska se, mihin meidän huomio menee, se kasvaa. Toisin sanoen, todellisuus tottelee meidän ajatuksia huomattavasti enemmän kuin mitä me suostutaan myöntämään. Ja tarkoitanko me nyt sitä, että ajatuksilla voi parantaa sairaukset ja kaikki haasteet ja ongelmat. Ja elämä on niin kuin silkkiä vaan. Näin helvetissä tarkoitan. Mutta sitä me tarkoitan, että meidän aivot tuottaa välillä todella huonoa ajattelua. Ja jo pelkästään se, että me suostutaan tämä myöntämään, antaa meille happea. Saatika, jos me vielä ymmärretään, että sitä omaa elämää ei aina kannata ottaa niin henkilökohtaisesti, ja vieläpä opitaan nauraan aikaa jo itselle, niin sen myötä syntyvä ajattelu, se alkaa soimaan enemmän duurissa. Tämmöinen mestarillinen mieli, se pitää sisällään kolme ominaisuutta, joista ensimmäinen on rohkeus. Rohkeus ajatella, tuntea ja toimia tilanteen vaatimalla tavalla, silläkin uhalla, että sinuun tai jopa toiseen voi sattua. Mutta muista, että voima kasvaa rehellisyydestä ja kasvu tapahtuu usein kivun kautta. Toinen mestarillisen mielen ominaisuus, se on sopeutuvuus ja joustavuus. Koska kaikki me aikuiset ihmiset tiedetään, että enemmän kuin usein elämässä tulee vastaan tilanteita, jolloin meidän on parempi olla onnellinen kuin oikeassa, jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Ja viimeisenä mestarillisen mielen ominaisuutena on kärsivällisyys. Koska kaikki merkittävät ja hyvät asiat elämässä, niin kuin esimerkiksi syvät ihmissuhteet tai hyvät elämäntavat tai menestyminen, mitä ikinä sulle tarkoittaakaan. Ne kysyy aikaa. Ja siksi mä oon sanonut aikaisemminkin, että kärsivällisyyden mestari, se on usein kaiken muunkin mestari. No mitenkäs näitä mestarillisen mielen kolmea ominaisuutta sitten vaalitaan? Siihen on olemassa salaisuus, jonka mä voin kertoa sulle, kun sä oot tänne asti jaksanut katsoa. Mut muista, se ei välttämättä, siis välttämättä ole se asia, minkä sä haluat kuulla. Ja se salaisuus on harjoittelu. Tuliko puskista? Niin paljon, kun mä olisin halunnut antaa sulle toisenlaisen vastauksen, eli katteettoman lupauksen, jolla tehdään härskiä vääryyttä totuudelle, niin joudun puhumaan totta ja vastaan siksi. Harjoittelu. Ai miksi mä olisin halunnut antaa sulle fiktiivisen tarinan totuuden sijaan? No siksi, että tässä ajassa on tyypillistä, että me ihmiset ostetaan mieluummin magee tarina vailla totuuspohjaa, koska se herättää paljon toivotumman tunteen kuin todellisuus.
siitäkin huolimatta, että me tiedetään, ja varsinkin ne tietää, jotka on toteuttanut itseä korkealla ja kauan, että todellisuus on tarua ihmeellisempää. No nyt jos sä mietit, että miten sitä mieltä sitten harjoitellaan, niin mieti, mikä haaste, ongelma tai tavoite sinun elämässä vaatii rohkeutta? Ja mikä taas vaatii sopeutuvuutta ja joustavuutta? Ja viimeiseksi, mikä vaatii kärsivällisyyttä? Ja tämän jälkeen kirjoita kustakin ominaisuudesta yksi lause, joka vastaa sinun haasteeseen, ongelmaan tai tavoitteeseen sinun toivomalla tavalla. Esimerkiksi näin. Jos sulla on haasteena tai tavoitteena esiintyminen, niin se lause voisi mennä, että olen rohkea ja siksi nautin esiintymisestä ihmisten edessä yllättävän vaivattomasti. Sitten jos sulla on taas todella kunnianhimoiset tavoitteet ja toivottavasti tiedät jo tässä kohtaa matkaa, että tuut olemaan paljon tekemisissä epäonnistumisen kanssa, niin silloin se lause voisi mennä, että eteenpäin kulkeminen ja kasvaminen edellyttää epäonnistumista. Siksi sopeudun ja opin, jotta vahvistun. Ja sitten jos omaat menestyksen nälän ja menestyminen, jos joku kysyy aikaa, eli kärsivällisyyttä, silloin se lause voisi mennä, että menestyminen ei tottele äkkilennon taikaa. Siksi olen kärsivällinen, koska tiedän, että elämä antaa sen, mitä tarvitsen. Saikko kiinni? Ja kun sinä näitä lauseita rustaat, niin ne on niin sanotusti kohillaan, kun ne herättää sinussa semmoisen tunteen, että sinä uskot niihin. Ja tämähän on subjektiivista. Toiset syttyy mahtipontisista statementeista, joka tämmöisen kitteleläisen pragmaatikon korvaan kuulostaa sen verran korneilta, että suupielet kääntyy väkisinkin ylöspäin. Ja toiset taas sitten syttyy lauseista, jossa ollaan enemmän aktiivisia elämän realiteeteille, mutta sillä ei ole väliä, vaan sillä tunteella on, joka sinussa herää. Joten ole uskollinen omille tunteillesi. Ja kun sä oot saanut lauseet rustattua, ja aamulla kun heräät, niin sen sijaan, että tarraat älylaitteeseen ensimmäisen 15 minuutin aikana, niin kuin valitettavasti 79% ihmisistä tekee, niin teepäs muutama hengitys. Ja vieläpä niin, että uloshengitys on hieman pitempi kuin sisäänhengitys. Ja sen jälkeen lue ajatuksella nämä sinun lauseet läpi, koska aamu on parasta aikaa ohjelmoida mieltä. Muista, Bruce Harold Lipton, solubiologi, ajatuksen voima vaikuttaa meidän elimistön biologiseen järjestelmään. Eli toistamalla lauseita sinä vaikutat sinun soluihin ja geeneihin. Ja jos sinä teet sitä 8 viikkoa esim., niin se alkaa näkyä niin, että sinun maailman kuva muuttuu ja sinä alat löytää sieltä tämänpuoleisia ihmeitä. Eli sinä alat ymmärtää paremmin, että se mitä sinä annat maailmalle, sitä maailma antaa sulle. Toki sinä voit ohjelmoida sitä mieltä muulloinkin kuin aamuilla ja kannattaa. Esimerkiksi istut autoratissa tai kuuntelet musiikkia tai käyt lenkillä tai teet kotiaskareita. Niin sinä voit toistaa ja sinun kannattaa toistaa näitä lauseita, koska toistot vaikuttaa parhaiten meidän mieleen, joka on siis ihmisen ymmärrys- ja ohjausjärjestelmä. Ja toistamalla sulle tärkeitä lauseita. Sinä vaikutat sinun ajatusrakenteisiin, eli sinä ajat sisään uusia mentaalisia malleja, josta syntyy uusi tapa ajatella. Eli uskomuksia, jotka palvelee sinua, rakas katsoja. Ja niin kuin Kanti on sanonut, uskomuksista tulee ajatuksia, ajatuksista tulee sanoja, sanoista tulee tekoja, teoista tulee tapoja. Tavoista tulee arvoja. Ja arvoista tulee sinun kohtalosi. Kiitos.
Thank you.